Mietin, että pitäisikö lähteä autolla keikoon. Sulkisilla kengillä. Joo, okei. Apostolilla. Se Mikko tullut. Joo, tulee. Yritin laittaa takkiin alkuun, että voiko se pitää tuon päällä, kun se on ainakin ihan täysin. Vähän hyvin. Mikko tuli Aatamina. En mä tiedä. Se oli Okei. Ei oikeastaan meille. Mä jää joku pörisee ollenkaan. Sitä vitun saatana hanaa ei oo siivottu. Maista! Ei se toimi! Riippuu vähän olosta. Paistuu. Haisee. En mä tiedä mitä vittua tää ampua juosta kuitenkin. Joo. Viinaa vielä tässä jossain. Ei jaksa vielä. Ei vielä. Huumeita, niin mä en vittu tiedä mitä. Vuonna jo vittu pirkkoita. Voi vittu. Ai sä ei mitään. Et vielä. On vaan jatkoa. Mä en tiedä vitsailiko toi mun kaverissa oikeesti ekstrasi. Se jenkkiältä. Ei vaan keisi. Se on tuhma mies. On tohon kilppiä ei. Läsyn läpädillä. Ei oo siivonnut kaljahanoja pitkään aikaa, niin se maistuu tämmösen. Kerran menis svengiin. Kerran menis svengiin, niin mä oon käynyt siellä maan kerran. Mä oon sen 5
Tollasia pentakrandia ja sitten jotain riinoja. Näin jopa se kemutaan. Mä en oikeesti tiedä. Mä en oo mikään raihan Odinissa. Sori. Hei Aistamit, Vartuna on hyvä laulausta. Vartrulas vai? Hei, Vartuna. Hienoa. Ei Vartrulas. Ne on vittu. Mitä vittu? Jep. Ja ne liput oli ihan vitun paljon. Niin. Joo. Kenekään vittuu sitten menee? Sellainen homma, se nyt on homma. Varmaan Ennen se keikka alkaa sitä eteen. Onko tää enemmän niinku joku hip-hop-paikka niinku keikkojen suhteen vai? Eikö se ole vähän nyt kalja-autosta? Joo, et kumminkin on niinku tasapuoliset. Kun katso tekin tuossa mainoksen, niin enemmän näytti olevan räppipätkä. Nehän ei katkeita. Oli tämmösiä räppibileitä, mitä oli yksi Big Brodin kaveri. Sitten toi Faktori Santtu tulee ja nyt tällainen muututtaa meininkiä. Kaikennäköistä pitkiä heviä tossa pitkin syksyä. No se on nyt hyvä, että... Hyvä niin. Joo. You need to get your jacket, you know, with the grannies. Yeah, I've got the senior citizens Räppikeikko, se oli vielä tätä lavaa eikä PA:ta. Rakennettiin vasta kesällä. Milloin tää niinku on vaihtanut tuota nimensä, kun tää kumminkin oli aiemmin jollain toisen nimellä? Tää oli Taikahattu aikaisemmin ja Mutsi kävi täällä bingossa vielä viime joulukuussa. Joo. Sitten tää kuului siihen ketjun pallogrilliin, missä on semmonen Joo, kun meillä Louno Siltaravintola Laajasalossa ja Konalassa. Kun mä oon viime vuonna muuttanut tänne Helsinkiin, niin ihan uusia paikkoja. Niin Joo. Asun Kampissa nykyään. Okei. No hyvä, että tulit tänne asti. No on nää kumminkin semmonet bändit, mitkä pitää niinku nähdä kuolema ja parantua. Totta helvetti. Se on yksi kuvia, joka on teissä. Mukava nähdä, että tää paljon jengiä. Niin, mutta on aika pien paikka, että ne vaan 200 mahtuu. Joo. En mä tiedä, musta se oli ihan hyvä, kun se oli silleen. Tänään tulee kyllä aika täysin. No Mika. Jengi tulee hyvää. Mika. Se Karjalaismikko. oli ihan vittu työprova. Onko se niinku semmonen enemmän niinku hetimiehiä vai? Joo, kyllä. Kumpikin kyllä menee. Niin, mutta missä menee niinku se raja niinku nykyään, kun on näitä genrejä niinku helvetitti, on niinku tää niinku rupee harmoiset ja tämän niinku grindcore ja tämmöset. Mun mielestä hyvät on kyllä hyviä vähän hommassa. Paskata paskoja. Itse asiassa... Se on niinku punkin puolella noin, mitkä... No ei ne kumminkaan niinku mitään anarkisti-bändejä niinku ite tikkaa. Kyllä niinku Sex Pistols ja Black Flag menee Dead Kennedys, mutta jos joku ihan niinku täys vegani bändi. No kyllä niinku Bombit ja Rasmus menee. Menulla on niinku aika paljon vehkeitä. Sai nähdä, että saaks mä julkaistua siitä tällainen olisi pläneissä. Mulla ei aatteet paljon merkitse. Mä tekemään. Mä haluan tehdä sellaisen. En, tää on vaan idea. Koska me saatiin tänään se esivalmiiksi. Voi lähettää se. Me voidaan kuulla sitä suurta. Joo, voisi kyllä. Ei jauhaa. Liian dungeon syntteem. Kaikki saa paskaa. Kyllä oikein. Nyt! Nyt rupee tapahtumaan, hä? Hyvä! Hei! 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 Riki sieltä paskaa Riki. Joo. En joskus tiedetä, sillä mä menin nukkumaan, kun laita painoja. Sitten Ei pantaan. ei mitään. No Race Pure on myös kova. Halo! Nyt! Voi vittu. No niin! Läsyn läpätillä! Mitä vittu? Ei vielä soita! Ei! Tätä on
ihan mihinkään ees saatana. Tää! Okei, kuunnellaan. Näillä mennään, kohta. Fucking drunk, but I like it. Tää oli soundtekniikki. Hei, please! Arvo vittu! Oli varmaan joku osa tai biisi, mutta sanat oli unohtunut tai jotain. Missä se vitu Anna? Eihän mäkään varmaan mikään enemmän, mä haluin muistaa tää hetken. Vittu vaan. Joo, vittu. Ei mut ilman avaa. Mitä vittu? Mä oon käännyt, niin toi on aivan tärkeä asia, mitä mä ikinä. Ei Rudia kyllä kaduttaa En mä niin, tiedä että kuinka kauan mä miten selitän sen. Ei siinä ollut kauheasti kontenttia. Mä voin pitää sitä listeessä aikaan tärkeä. And today he remembered it. And he was like, yeah, what the fuck, 2 years ago. Mennään. Toi paita päällä ollaan. Toi paita päällä ollaan.